Kiitoksia. Ja mun oma tausta on siis sellainen, että mä oon koulutukseltani neurologi ja psykiatri. Tätä teemaa voi lähestyä aika monella tavalla, monesta suunnasta, mutta tämä mun oma tausta nyt antaa sen tulokulman, eli puhun tällaista vähän pikkusen niin kuin neuropsykiatrista näkökulmasta tähän asiaan. Se keskeisiä viestejä on varmaan se, että muisti ja masennus on sellaisia asioita, jotka ihan kiinteästi monella tavalla sekä kliinisesti että näiden häiriöiden ja ongelmien niin kuin olemuksen osalta kietoutuu toisiinsa. Joskus on vaikea erotella, että mikä on muistiongelma ja mikä on mielialahäiriö, että niin kuin kohta tullaan kuulemaan pikkusen niistä mekanismista siellä takana. Ehkä yritän myös kertoa ja yritän pitää mielessä tämän kansanterveysnäkökulman myöskin. Ensinnäkin tästä tuolla onkin nämä monitorit. Joo. Eli mä lyhyesti haluaisin vaivata teitä tällä mekanismilla, että miten muisti oikein toimii. Meillähän on erilaisia muistia, on aistimuisti, verkkokalvomuisti, ja kun me kuullaan jotakin, niin hetken asiaa pysyy tuolla kuuloaivokuorella, niin kun se häviää. Sitten meillä on tämmöisiä opittujen taitojen, proseduraalisia muistia, opitaan ajan polkupyörää ja niin edelleen. Näitä on erityyppisiä, mutta ne ei kauheasti masennuksen kannalta ole kiinnostavia. Sen sijaan tämä niin sanottu autobiograafinen muisti, tapahtumamuisti, mitä minulla on juuri hetki sitten tai aikaisemmin elämässä tapahtunut, ja miten se muistijälki ja sen muodostuminen on depression kannalta keskeisiä, ja häiriöt näissä prosesseissa näkyy paitsi depressioireina, niin myös sitten kognitiivisina ongelmina ja toimintakyvyn laskuna. Eli tässä on nyt lyhyesti tämä prosessi esitetty, eli me saadaan yleensä aistivaraisesti tietoa, jota me sitten käsitellään heti siellä sensorisella aivokuorella, mutta sitten se informaatio hyvin nopeasti tulee tänne hippokampuksen ja mantelitumakkeen muodostamaan kokonaisuuteen, jossa sitten otsalohkoissa tai sinne yleensä lokalisoitu työmuisti yhdessä näiden rakenteiden kanssa niin kuin muovaa sitä informaatiota, tarkastelee nyt hyvin tällä kirjaimellisesti esitettynä, tarkastelee ja käsittelee sitä dataa, yhdistelee sitä siihen kaikkeen, mitä meillä aikaisemmin on muistivarastossa tiedossa, siihen, mikä meidän elämän ja sen hetkinen tilanne on, ja yrittää saada niin kuin myös sitä muodostettua mahdollisimman mielekkään järkevän kokonaisuuden ja niin kuin arvioitua sitä, että onko se emotionaalisesti ja meidän yksilön selviytymisen kannalta niin tärkeää dataa, että se olisi hyvä pistää pitkäkestoiseen muistiin. Ja tarvittaessa sitten mantelitumakkeen avulla ikään kuin leimataan nämä muistiasiat enemmän tai vähemmän relevanteiksi. Tämä relevanttisuus yleensä määritellään emotiolla, että jos on kauhean relevanttia, me pistetään siihen pelko tai viha tai rakkaus tai mitä nyt laitetaankaan, niin että se sitten, mitä enemmän tämmöistä valenssia siinä on, niin sitä paremmin se sitten pysyy, ja sitä helpommin se tulee meille sitten mielenpalautuksen yhteydessä myöhemmin tarvittaessa käyttöön. Ja tässä prosessissa tarvitaan ei ainoastaan tätä raakaa muistimekanismia, vaan myös tämmöisiä asioita kuin tietoisuus ja attentio, joiden hyvä toiminta on keskeisiä muistijäljen syntymisen kannalta. Attentio on sellainen vähän niin kuin skannaava, koko ajan me skannataan kaikkea, mitä tapahtuu, ja erotellaan jatkuvasti relevanttia ja irrelevantista, ja aivot yrittää vähän niin kuin ennustaa, että aivot tietää, mitä on kohta tapahtumassa, tai niillä on niin kuin representaatio, käsitys siitä, mitä pitäisi kohta tapahtua. Jos näin ei tapahdukaan, niin syntyy tämmöinen voimakas niin kuin ristiriita, joka aivot reagoi niin kuin voimakkaana tällaisena mieleenpantavana tai huomiota kiinnittävänä asiana, fokusoi siihen, ja sitten sieltä haetaan tämä, että onko tämä sellainen asia, joka pitäisi muistaa. Tämä on tällainen hyvin karkeasti ja nopeasti yritetty selittää tämä attentio- ja muistivälinen yhteys, mutta siis ei pelkästään muisti, vaan muut kognitiiviset oireet itse asiassa tai kognitiiviset ominaisuudet ja ilmiöt on tärkeämpiä masennuspotilaalla kuin se raaka mieleenpainamis- tai se klassinen muisti. Attentio ja sitten tämä työmuisti on niitä, jotka potilaalla yleensä on niin kuin jotka muodostaa ne muistipotilaan keskeisimmät muistioireet tai ongelmat ajatellen tällaista akuuttia masennusjaksoa. No, näitä rakenteita on sitten, siis ehkä nämä keskeisimpiä on hippokampus ja mantelitumake tässä mieleenpainamisen vaiheessa. Sitten myöhemmässä prosessoinnissa on tosiaan otsalohkojen eri alueet keskeisempiä. Hippokampus, sillä on muitakin rooleja kuin muisti. Se osallistuu laajalti tällaisiin erilaisiin säätelyprosesseihin, esimerkiksi siihen, kuinka meillä stressihormonitaso ja tämä niin sanottu hippokampus otsalohkoakseli toimii, joka säätelee, ja hypotalamusakseli, joka säätelee sitä, kuinka me stressiin reagoidaan ja miten meidän biologinen elimistö reagoi krooniseen stressiin ja stressihormonien erittymiseen. Tällä on tärkeää merkitystä myös masennuksen kannalta, niin kuin myöhemmin kuullaan.
Sitten on tämä mantelitumake, jonka rooli on tosiaan tämmöisen niin tunnesisältöjen leimaamisessa ja arvioimisessa. Ja tyypillisesti mantelitumakkeen ongelmat liittyy muistin lisäksi, että esimerkiksi toiminnallisessa kuvauksessa usein nähdään, että jos me ollaan ahdistuneita tai pelokkaita tai muita voimakkaita tunteita koetaan, niin yleensä mantelitumake näyttää niin kuin yliaktiivisesti toimivalta. Että se on tällainen niin kuin masennuksessa, ahdistuneisuudessa ja vaikka stressioireyhtymässä tärkeä elin ja alue. No kuinka tavallisia on tämmöiset toiminnalliset tai kognitiiviset häiriöt sitten masennuksessa on ja mitä me näistä itse asiassa tiedetään? Eli sellaista on vaikka kuinka paljon sitä kirjallisuutta olemassa, ja sitä on tutkittu paljon masennuspotilaiden kognitiota, ja siinä on semmoisia ongelmia, niin kuin esimerkiksi kognitiohan ei ole oikeasti, meidän on hyvin vaikea pilkkoa sitä tämmöisiä osa-alueita, kuin vaikka muisti ja attentio, toiminnan ohjaus. Ne muodostaa elävässä ihmisessä kokonaisuuden, ja nämä testit on aina enemmän tai vähemmän niin kuin tämmöisiä artefaktaalisia niin, että on selvää, että jos meidän tarkkaavaisuus ei toimi hyvin, niin muistitestitkin näyttää huonolta. Sen takia nämä tulokset on usein aika ristiriitaisia, tai sanotaan niitä, että se tarkan kuvan saaminen on joskus vaikeaa. Ja vasta viime vuosina on alkanut tulla tämmöisiä, niin kuin, ensinnäkin, että käytetään erilaisia testejä, kriteerit on erilaisia, mikä on masennusta, mikä ei, ja miten näitä asioita tutkitaan. Ja vasta viime vuosina on alkanut tulla tämmöisiä tietokoneavusteisia, hyvin ja toistettavia tämmöisiä testimenetelmiä, joista saadaan sitten ehkä vähän myöhemmin luotettavampaa tietoa siitä, ja voidaan verrata tutkimuksia toisiinsa paremmin kuin aikaisemmin. Mutta keskeistä, siis yhteisiä piirteitä on se, että enemmänkin kuin tällainen niin kuin puhdas oppiminen tai mielen painaminen, niin näyttäisi ongelmana olevan tällainen niin kuin tarkkaavaisuuden ja työmuistin ongelma, jota voisi hyvin kuvata termi hajamielisyys, joka on hyvä suomenkielinen sana kuvaamaan sitä, kuinka niin kuin asiat oikein pysyvät kasassa, ne hajoaa ja tämmöisen kokonaisuuksien ja tämmöisen mielekkään muistijäljen muovaaminen on vaikeampaa, joka sitten masennuksessa on ongelma. Ja puhtaat muistiongelmat, siis sellaiset muistitesteillä testattavat muistivaikeudet, on ongelma, sellainen kliininen ongelma ehkä masennusjakson aikana, ne ei ole kovin iso ongelma, se intensiteetti ei ole kauhean voimakas. Ja näistä muistialatesteistä, niin lähinnä kielelliseen muistiin ja tilan hahmottamiseen liittyvät muistitoiminnot ja sitten tällainen episodin muisti, eli tämä autobiograafinen muisti saattaisi olla niitä, joissa niitä ongelmia sitten on. Mutta tosiaan toimintakyvyn kannalta tärkeämpiä on näitä tarkkaavuus ja sitten se toiminnanohjaus ja työmuisti. Tämä on pahannäköinen dia. Tässä on oikeastaan halusin vain visualisoida sitä. Tämä on nyt tämmöinen ensimmäinen meta-analyysi niistä tietokoneavusteista, muistitesteistä, joilla on tutkittu nimenomaan kognitiivisia toimintoja, ja sitten sieltä on kaivettu erikseen näitä toiminnanohjausta ja sitten muistia mittaavia testejä. Ne testien nimetkin on hankalat, eikä niillä sinänsä ole merkitystä, mutta yhteenvetona tästä voi todeta, että nuo mustat pylpyrät alaspäin on sitä masennusjakson aikaista, sitä harmaat pylpyrät on masennusjakson jälkeen, silloin kun ollaan kliinisesti remissiossa, niin tämä kuvaa sitä, että ensinnäkin masennuksen aikana on paljon kognitiivisia häiriöitä, on erilaisia muistiongelmia myöskin, joiden tämä efekti, siis tämä efektikoko, joka kuvaa jollakin tavalla sen ilmiön voimakkuutta, on kuitenkin semmoinen lievä tai kohtalainen, ettei ne kauhean isoja ne efektit ole. Ne vastaa, ehkä tämä voisi suomentaa sillä lailla, että noin 70% masennuspotilaista on enemmän muistiongelmia kuin terveellä ihmisellä. Eli se on, ne on tavallisia, mutta niiden intensiteetti ei välttämättä aina kauhean voimakas. Muistijakson aikana on ja sitten muistijakson jälkeen. Eli tämä selittää varmaan sitä toimintakyvyn ongelmaa, mitä me nähdään potilaillamme, kun he ovat toipuneet vakavasta masennuksesta, mutta silti töihin paluu ei oikein onnistu. On sellainen nuhjunen olo, on uupunut olo, työmuisti kuormittuu, ei kykene niin kuin pysymään arjessa eikä hektisessä työelämässä. Ja tällä tavalla se muisti ehkä tässä voi olla mukana, varsinkin työmuistin osalta, mutta nimenomaan siis toiminnanohjaus ja työmuisti on niitä ongelmallisimpia asioita, eikä niinkään tämä tämmöinen pänttääminen ja oppimismuisti. Tästä, paitsi että on näitä muistihäiriöitä, siis että muisti oikein toimii riittävällä tavalla, niin sitten voidaan ajatella masennusta muistisairautena myös sillä tavalla, että
se tapa, millä me muistetaan asioita, muuttuu masennusjakson aikana. Ja se, tämä on semmoinen, että kognitiivisessa psykiatriassa tai kognitiivisessa, sanotaan vaikka kognitiivis-behavioraalisessa terapiamaailmassa on tuttu ilmiö, että on ajatusvääristymiä. Nyt näitä vääristymiä on, niin kuin, on uusi innostus tullut ihan viime vuosina niihin, kun alkaa tulla esimerkiksi kuvantamista, jolla pystytään toiminnallisella kuvauksella osoittamaan, että tämmöisen ajatus autobiograafisten muistitehtävän, niin siis kun muistellaan jotain tapahtumia ja niihin liittyviä tunteita, niin tulee selviä eroja, kun verrataan masennuspotilaiden ajattelua ja muistamista sitten terveisiin henkilöihin. Tyypillisiä tämmöisiä kuvattuja niin kuin ongelmia tässä autobiograafisessa muistissa, oma elämänkerrallisessa muistissa on se, että ikävät muistot saa niin kuin ylivallan, mukavat muistot, niitä ei oikein tahdota muistaa, tai tulkitaan eri tavalla, tulkitaan negatiivisesti semmoisia hyviäkin asioita, tai sitten luodaan tämmöisiä yleistyneitä mielikuvia menneistä asioista, kun vaikka, että kun terapeutti kysyy potilaaltaan, että, tai yrittää rohkaista, että miten sä oot aina tykännyt polkupyöräharrastuksen, ja muistelisi vähän niitä hyviä kokemuksia, niin sitten vastaus saattaa olla sellainen, että mä oon oikeastaan aina ollut aika huono, mä en yhtään kilpailua ihan oikeasti voittanut, mulla on aina ollut, niin kuin, mä oon aina hävinnyt silleen, että kaikkikin hyvinkin asioihin tulee tämä negatiivinen valenssi ja negatiivinen yleistys, joka sitten leimaa tällaista kognitiivista ajattelua. Ja sitten tosiaan positiivisia muistoja vaimennetta aina tässäkin. Ja vielä sitten tämä, mikä me tiedetään, jota myös on paljon tutkittu, että masentunut henkilö ikään kuin valitsee niitä negatiivisia ajatuksia. Ja siinä on taas tämä attentio, joka silloin kun ulkopuolta skannataan maailmaa, niin tekee, poimii mielenkiintoisia asioita. On samalla tavalla attentio poimii näitä muistikuvia ja mielikuvia ja on mukana sinne menneiden asioiden valikoimisessa sieltä ikään kuin muistin sisältä. Ja negatiivinen attentio poimii negatiivisia asioita ja virittää aivot semmoiseen kielteiseen vireeseen. No tästä on tosiaan modernia tämmöistä toiminnallista magneettikuvasta, jossa me voidaan nähdä, minkälaiset alueet aivoilla aktivoituu tällaisten ajatteluprosessien aikana. Tämä ei ole vielä kauhean pitkällä, näitä on ehkä 5-6 tämmöistä kuvantamistutkimusta, mutta näitä varmasti tulee lisää, joissa pystytään lokalisoimaan niitä hermoverkostoja, siis näiden kielteisten autobiograafisten ajatteluprosessien aikana. Ja tämä on varmasti semmoinen nouseva, niin kuin tämä koko tämä toiminnallinen kuvaus muutenkin nouseva tutkimusalue, ollut jo hyvän aikaa. Tämmöisiä jotakin muita tähän liittyviä asioita on se, kun me sitten palataan, kun on vaikka tätä ruminaatiota, että masentunut ihminen märehtii negatiivisia asioita, ajattelee niitä uudestaan ja uudestaan tiettyä negatiivista asiaa, joka pysyy siellä päällä, niin siinä on hyviä ja huonoja puolia. Nyt nämä uudet ajatustavat tästä, näistä masennuksen ajatusvirheistä, niin on nostanut myös tietoisuuteen ja tutkimuksessa on tullut esiin se, että kun muistijälki konsolidoituu, kun me opitaan joku uusi asia, sen ensin sitä käsitellään siinä työmuistissa, sitten se konsolidoituu, muuttuu semmoisen jäpäkäksi muistiainekseksi, joka pannaan talteen. Sitten kun se otetaan sieltä esiin, niin se muistijälki joutuu uudestaan tämmöisen työmuistin tarkastelun ja tämmöisen niin kuin pilkkomisen kohteeksi, sitä manipuloidaan ja muokataan, ja silloin se on herkkä uudelle konsolidaatioprosessille. Et jos me siihen päästään terapialla iskemään tai jollakin muulla hoidolla niin, että se muodostuva pitkäaikainen muistijälki ei olekaan semmoinen negatiivinen ja hankala, vaan paha, vaan hyvän terapeutin tai jonkun muun hyvän hoidon, vaikka lääkehoidon ansiosta, se saadaankin vähän positiivisemmaksi, niin sillä voi olla tämmöinen pitkäkestoinen mieliala ja muistien kohentava vaikutus. Ja tämä on nyt vähän, siis taas tällainen niin aika yksinkertaisesti selittää, mutta tämä tällainen tätä vaihetta, tätä konsolidaatiovaihetta on ajateltu, että se voisi olla uusi tämmöinen ikkuna uusille terapiamuodoille, jotka nimenomaan tähän fokusoisi. No siitä, että kuinka sitten nimenomaan muistioireita, joita siis potilailla kuitenkin on, miten niitä voidaan hoitaa, ja siitä tutkimustietoa ei ole kauhean paljon. Jotakin on tästä CRT:stä, joka on Cognitive Rehabilitation Therapy, joka on suomeksi neuropsykologinen kuntoutus, jota käytetään skitsofreniapotilaiden kognitiohoidossa. Siitä näyttäisi olevan ehkä jonkun verran masennuspotilaallekin hyötyä. Näyttö on semmoista korkeintaan C-luokkaa, jos me ajatellaan käypähoitokriteereitä. Sitten lääketutkimuksia. Meillä on kahdella masennuslääkkeellä tietääkseni tehty tämmöinen niin kuin
kunnollinen tai kutakuinkin kunnollinen tutkimus, ollaan katsottu nimenomaan masennuspotilaan kognitiivisia häiriöitä, siis ei niinkään fokusoitu sen mielialaan, vaan kognitiivisiin ongelmiin. Näissä tutkimuksissa on näillä masennuspotilailla saatu myös muistiin jonkunmoista kohenemista. Kyllä, meillä voi niin kuin sanoa niin, että masennuslääkkeet suotuisimmillaan auttaa myös masennuspotilaan kognitioon, ilmeisesti ihan näihin primaareihin kognitiivisiin prosesseihin ja osittain myös muistiin. Sitten on paljon tämmöisiä eksoottisempia lääkkeaineita, joita on enemmän tai vähemmän ponnekkaasti tutkittu. Voi olla, että sieltä joskus löytyy joku, ja niitä on pitkä lista, jota mä tuohon vähän on luettelu. Saattaa olla, että löytyy spesifejä muistilääkkeitä, mutta tällä hetkellä juuri ei ole luvassa. No sitten tämmöinen kansanterveysasia on tämä, että kuinka sitten muisti mitä masennus tekee aivoille. Eli tiedetään, tämä on ehkä jo 10-15 vuodenkin takaista tietoa, että me tiedetään, että masennuspotilailla on suurena massana on hippokampus, näyttäisi siltä, että masennuspotilailla hippokampukset on pienempiä kuin muilla henkilöillä. Näyttäisi siltä, että ne atrofioituu ja surkastuu pikkusen samaa tapaa kuin Alzheimerin taudissa. Ei niin rajusti, eikä niin paljon yhdellä potilaalla kuvaa katsomassa voisi nähdä, että tässä on masentunut henkilö. Mutta pikkuhiljaa ja suurilla määrillä niin hippokampusten tilavuus on jonkun verran pienempi kuin ei masentuneella potilaalla. Ja näyttäisi siltä, että tämä on sitä selvempi, mitä pidempää masennusjakso potilaalla on kestänyt, mitä vaikeampia ne masennusjaksot on ollut tai mitä useampia niitä on ollut. Ja siis nimenomaan se, että kuinka pitkään on ikään kuin aivot viettäneet hoitamattomassa tilassa, niin se on näyttäisi olevan hippokampustoksinen tila. Eli ajatellen niin kuin aivojen hyvinvointia, niin masennus pitäisi ottaa tehokkaasti ja pian. Niitä mekanismeja ei tarkkaan tiedetä, että mitä siellä tapahtuu, mutta ainakin tämä synapsien, siis aivohermosolut viestittää toisilleen dendriittien kautta. Ne on vähän niin pörröjä, pörröisiä soluja, jotka sitten se pörröisyys vähenee, niin se hermosolujen viestintä vähenee. Ja tätä pörröisyyden vähenemistä, niin se näkyy sitten aivojen koon pienenemisenä ilman, että solut välttämättä kuolee, mutta kuolemaakin siellä näyttäisi tapahtuvan. Ja sitten siellä on näistä hermosoluista huolta pitävien solujen katoa myös, niin sanottuja astrosyytteen katoa, joka näkyy niin ikään tilavuuden pienenemisenä. Ja sitten me tullaan siihen hermosolujen uudismuodostumiseen, joka on ollut semmoinen jonkunlainen innostuksen aihe kymmenisen vuotta. Ja tarkoittaa sitä, että me aikoinaan opetettiin, että kun ihmisen aivot on valmiit, ne on valmiit siinä sitten murseen jälkeen mitään ei muuta kuin vähän uusia yhteyksiä ja vanhoja menee, mutta hermosolu ei sitten uudestaan muodostu. Mutta tämä on nyt sitten osoittautunut aika vahvasti, nyt on todistettu se, että kyllä tapahtuu ja että se on ilmeisesti aika relevanttia myös se muodostuvien hermosolujen määrä niin, että melkein 2% hippokampuksen soluista uudistuu vuosittain, joka tarkoittaa sitä, että siellä todella tapahtuu uudismuodostusta tietyllä hippokampuksen alueella ja että nämä solut tulee kuin puhtaana peliin ja on valmiita uusiin tehtäviin ja on käytettävissä ja voi olla oikeastikin ihan kliinisesti merkittävä tällainen ilmiö, jonka hoidollista merkitystä ei ihan vielä kaikkea ymmärretä. Ja masennuslääkkeiden ja näiden tämän hippokampuksen niin sanottu plastisiteetille, eli tämän pörröisyyden uudistumisen ja sitten uusien solujen uudistumisen näkökulmasta, niin on Suomessakin tehty tutkimusta. Tänne tulla kohta siihen. Mutta vielä hyppään ensin vielä siihen, että mitkä asiat siinä on uhkaamassa sitten. Eli kasvutekijät, niitä tarvitaan tähän uudismuodostukseen ja tähän hermosolujen keskinäiseen neuvotteluun. Stressi, joka liittyy krooninen stressi masennukseen, niin on myrkkyä tälle monella tapalla aivolla, myös näille kasvutekijäasioille niin, että stressi vähentää kasvutekijöiden välittämistä, kehittymistä. Ja silloin, kun ne kasvutekijöitä, niin nämä uudismuodostukset ja synapsien uudet muodostukset ja toipuminen, vaikka nyt masennuslääkkeen tai terapian ansiosta, niin on heikompaa. Eli kasvutekijöitä tarvittaisiin. Monet masennukseen liittyvät biologiset ilmiöt vähentää näiden kasvutekijöiden esiintymistä. Vielä tästä lääkitysasioista ja kroonisesta stressistä ja hippokampuksesta, niin se tietyt alueet siellä hippokampuksessa, jotka vahvalla magneettikuvalla nykyään kyetään niin toteamaan, niin on vastuussa siitä solujen ensinnäkin siitä, että missä sitä tapahtuu, sitä solukatoa, eli nämä alueet, jotka tässä on ympyröity, jotka on samoja alueita kuin missä Alzheimerin taudissa ne ensimmäiset solukadot tapahtuu, niin myös masennuksessa näin käy. Ja
Masennuslääkkeellä näyttäisi olevan vaikutusta tämän kasvutekijän välityksellä. Masennuslääkkeet lisää kasvutekijöiden tuotantoa aivohermosoluissa, anteeksi näissä tukisoluissa niin, että tämä tämmöinen niin kuin toipumisprosessi olisi turvassa. Ja vastaavasti sitten, jos kasvutekijöitä ei ole, niin silloin tämä toipuminen ja hengissä pysyminen on huonompaa. Eli masennuslääkkeet näyttäisi suojaavan näitä hippokampuksen rakenteita, ne näyttäisi myös lisäävän tätä hermosolujen uudismuodostumista, niin että se voi olla itse asiassa yksi vaikutusmekanismi sille, miten masennuslääkkeet vaikuttaa, eikä niin, että ainoa vaikutusmekanismi ei välttämättä ole tämä niin sanottu reseptoritason serotoniini, noradrenaliini ja niin edelleen, vaan että siellä voi olla mukana tämmöinen nimenomaan tähän niin kuin proteiinisynteesiin, kasvutekijäsynteesiin ja niihin välillisesti liittyvien hermosolujen pörröisyysominaisuuksien ja ehkä uudismuodostuksen lisääntyminen. Ja tässä on sitten suomalaista tutkimusta, Eero Castrénin ryhmä on tässä ollut asiakkaasti mukana, ja hänen tämmöinen yksi teoria on se, että masennuslääkkeet ikään kuin avaa uuden kehitysikkunan, antaa tämmöisen ajallisen uuden ikkunan, joka meillä muuten on yksilön kehityksen aikana sulkeutunut siinä ennen murrosikää niin, että aivot on muuttunut semmoisiksi ei kauhean uudistuviksi, mutta ikään kuin tulee uusi pentuaika hippokampuksille tämän masennuslääkityksen aloittamisen myötä, ja siihen liittyy sitten tällainen toipumismahdollisuus, joka pitää käyttää hyväksi esimerkiksi psykoterapialla masennuslääkityksen aikana. Eli mielenkiintoisia teorioita, ei niistä näyttää vielä sillä tavalla, että vois niin kuin kovalla äänellä rummuttaa, mutta ajatuksena on hyvin. No vielä viimeisenä sitten tämä masennus ja dementia, tai muistisairaushan se nykyään on niin se, että kuinka nämä sitten kietoutuu toisiinsa, niin vastaus on taas, että monella tavalla. Ensinnäkin meillä on monia isoja, hyviä rekisteripohjaisia tutkimuksia siitä, että ensinnäkin keski-iässä sairastettu vakava masennustila lisää selvästi Alzheimer-taudin riskiä korkealla iällä. Sitten siitä, että korkealla iällä sairastettu masennustila nopeuttaa muistihäiriöisen henkilön siirtymistä ikään kuin dementiavaiheeseen, tämmöisen lievä muistiongelma kääntyy nopeammin näillä henkilöillä dementiavaiheeseen, ja myös ikääntyvillä ihmisillä dementian riski ylipäänsä kasvaa selvästi, tai nopean dementoitumisen riski ja dementian sairastumisen riski, jos henkilö sairastuu masennukseen. Eli paitsi että se on riskitekijä, niin vakava masennus näyttäisi olevan myös usein alkava muistisairauden ensimmäinen oire. Ja näistä molemmista on hyvä näyttö, Eli niistä mekanismeista vaan ei ole ihan täyttä selvyyttä. Mä tuun viimeisessä diassa niihin mekanismeihin. Mutta se, nimenomaan se, että mitä vaikeampi masennus tai mitä enemmän niitä masennusjaksoja on ollut keski-iässä, niin sitä suurempi se muistisairauden riski näyttäisi olevan. Eli jokainen sairaalahoitojakso esimerkiksi yhden tutkimuksen mukaan lisäisi tätä muistisairauden riskiä tai Alzheimer-taudin riskiä 15%. Ja riski on kaksikertainen silloin, ehkä noin 1,2-kertainen taisi niin tällaisten multianalyysien mukaan, tai joka tapauksessa kun monia, anteeksi, ei vaan siis kun yhdistämme monia tutkimuksia ja laskemme niistä meta-analyysit, yhden meta-analyysin mukaan, tai oikeastaan monenkin meta-analyysin mukaan, niin sitä suurempi tai on noin 1,2-kertainen riski sairastua muistisairauteen korkealla iällä, jos keski-iässä on vakavia masennusjaksoja, mutta sitten jos on sekä keski-iässä että vanhalla iällä, siis tarkoittaa yli 70-vuotiaana, niin sitten se on jo kaksinkertainen se riski. Eli tästä voi tietysti vetää sen johtopäätöksen taas kerran, että pitäisi nopeasti masennus hoitaa, ajatellen paitsi sitä aivojen ja hippokampuksen sen hetkistä olotilaa, hyvinvointia keski-iässä, niin myös sitten sitä tulevaa vanhuutta. Ja tämä voi olla yksi sellainen ihan järkevä keino ennaltaehkäistä muistisairauksia. Tästä ei ole siis tutkimusnäyttöä vielä, mutta tämä on sellainen niin maalaisjärjellä usein monien tutkijoiden vetämä konkluusio. Tämä on viimeinen kuva, jossa näitä mahdollisia mekanismeja sitten, että mitkä kaikki asiat tässä on mukana, kun masennus etenee muistisairauteen. Ja nämä nuolet tässä, kausaliteetit, on epäselviä. Usein nämä asiat vaikuttavat moneen suuntaan yhtäaikaisesti. Masennus, siis siihen liittyy tämä stressihormonin koholla olo.
joka vaikuttaa monella tavalla kielteisesti aivoihin. Tulee tämä hippokampusatrofia, ja se voi olla ongelma. Se rassaa niitä samoja alueita kuin mitkä Alzheimerin taudin ensimmäinen solukato koskee, niitä samoja CA1, CA2, CA3 seutuja hippokampuksessa. Ja jos sieltä keski-iässä jo ryövätään hermosoluja niin, että se on jo valmiiksi vähän pienempi, niin silloin, jos on sen lisäksi jossakin pohjalla myllää tämä Alzheimer-prosessi, joka sitten jossakin iässä puhkeaa, niin se varmaan puhkeaa silloin aikaisemmin. Ne oireet tulee kliiniseksi aikaisemmin, jos se hippokampus on jo valmiiksi pienentynyt ja atrofinen. Eli se semmoinen niin kuin reservi puuttuu sieltä. Niin se saattaa olla se mekanismi, minkä takia Alzheimerin riski on masennuspotilaalla suurempi. Tässä on taas sitä maalaisjärkeä, ei mitään tutkimusnäyttöä tästä ole, mutta tämmöinen voi olla yksi mekanismi, eli se, että reservi puuttuu ja sairaus ikään kuin tulee esiin varhaisemmalla iällä. No sitten masennus- ja stressihormonit vaikuttavat myös näihin amyloidiin, siis tähän Alzheimerin taudin merkkivalkuaisaineisiin, jota kertyy vaarallisena toksisena aivoihin ja hermosolujen hippokampukseen. Stressihormonit vaikuttaa sen haitallisesti sillä tavalla, että sitä muodostuu enemmän tai ehkä aikaisemmin kehittyneitä inflammaatiomuutoksia. Masennus on myös hyvin vahva tulehduksellinen komponentti, niin kuin ehkä tiedätte, eli monet tulehduksen sytokiinit, merkkiaineet on koholla, vaikeasti masentuneella potilaalla, CRP saattaa olla pikkusen koholla isossa potilasmäärissä ja niin edelleen. Eli nämä tulehdusvälittäjäaineet aikaansa monia pahoja asioita, ne vaikuttavat tähän kasvutekijän vähenemiseen, ne lisää tätä amyloidin muodostumista. Ja sitten on tämä vaskulaarinen kokonaisuus, siis verenkiertohäiriöön liittyvät asiat. Masennuspotilaiden verenkiertoelimistö voi huonosti. Heillä on enemmän rytmihäiriöitä, heillä on verenpainetauteja, he hoitaa itseään huonommin. Masennuspotilas sairastuessaan sydäninfarktiin tai aivoinfarktiin on paljon suuremmassa vaarassa kuolla kuin sellainen henkilö, joka saa samanlaisen sairauden olematta masentunut. Masennus sinänsä lisää aivohalvausriskiä ja sydäninfarktiriskiä ja niin edelleen. Eli nämä vaskulaariset mekanismit, mitä se tekee pienille verisuonille ja aivoverisuonille, niin depressiopotilaalla on siis laaja-alaisia tai selvästi enemmän tämmöisiä vaskulaarisia muutoksia kuin muilla. Ja me tiedetään taas, että nämä vaskulaariset ongelmat liittyy muistisairauksiin. Ne on tärkeitä, niin kuin tänään on puhuttu tai puhutaan näistä Alzheimerin taudin riskitekijöistä, niin tiedätte, että ne on nimenomaan keskeisiä esimerkiksi Alzheimerin taudissa. Ja sitten puhumattakaan näistä vaskulaarista dementian muodosta tai muistisairausmuodosta, jotka nimenomaan välittyy vain ostaan tätä kautta. Okei. Ja, eli yhteenvetona vielä, että muisti ja masennus monella tavalla paitsi sairaus ja kliinisellä tasolla, niin sitten tämmöisenä biologisina ja myös pikkusen filosofisina ilmiönä, niin toisensa kietoutuvat. Kiitoksia. Kiitoksia paljon. Olipa mielenkiintoista. Tuli tässä itsellekin kyllä mieleen, että pitäisiköhän tätä työntekoa vähäsen vähentää, niin voisi mielenterveyttänsä ja muistiansa säästää. Herää semmoinen kysymys, puhuit paljon siitä, että on tärkeää hoitaa masennusta ajoissa ja hyvin, että säästyy näiltä muistia rasittavilta asioilta, mutta entä sitten kun on muistisairas ja masentunut, niin miten se masennuksen hoito silloin, miten tärkeä osa muistisairauden hoitoa se on? Siis se on hyvin, se ensinnäkin se selvästi, jos me ajatellaan vaikka ikääntynyttä ihmistä, joka sairastuu muistisairauteen, niin se riski joutua vaikka pysyvään laitoshoitoon on selvästi isompi silloin, jos sille masennukselle ei jotain tehdä. Ja kaikki, jotka hoitaa ikääntyneitä, masentuneita, muistisairaita potilaita, niin tietää, miten oleellinen osa siinä ongelmassa se mielialahäiriö on. En tiedä, kysytkö juuri tätä? Niin, että miten onko tärkeää hoitaa masennusta muistisairaan? Ja se lisää kuolleisuutta ja vaikka mitä pahaa. Että se on siis, ja se on, miten mä sanoisin, että se on semmoinen asia, joka vanhuspsykiatriassa aina pitää tehdä, kun tulee masentunut, muistisairas potilas, niin aina on kartoittaa se masennus, joka ikisellä käynyt. Onko mitään käsitystä siitä, että onko nämä aivomuutokset ekana vai sitten nämä funktiomuutokset ekana, että kumpaan suuntaan se menee? Masennuksen ekaksi sitten alkaa tulla näitä aivomuutoksia vai meneekö se toiseen suuntaan vai onko se sama prosessi? Siinä on varmasti sekä, että siinä on jonkun verran viitteitä siitä, että osa näistä, esimerkiksi nämä kognitiiviset ongelmat masennuspotilailla saattaa olla tämmöisiä niin kuin osittain geneettisiä. Niin että esimerkiksi näissä toiminnallisilla kuvauksissa, kun katsotaan näitä kognitiivisia toimintoja myös ensimmäisen asteen sukulaisilla,
masennuspotilaalla saattaa olla pikkusen huono muuttuneet verrattuna ihan terveisiin ihmisiin tai terveeseen muuhun populaatioon. Eli osa näistä saattaa olla tämmöisiä ominaisuuksia, jotka ehkä altistaakin sille masennukselle valmiiksi. Mutta sitten, ja ne on enemmänkin näitä toiminnanohjauksen ja ehkä näitä tarkkaavuuden asioita, mutta nämä muistiasiat on semmoisia, että ne liittyy kyllä nimenomaan tähän masennusjaksoon. Oliko yleisöstä vielä kommentteja, kysymyksiä? Jos ei, niin suurkiitokset. Kiitos.